Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Finnish listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Mies ja nainen puhuvat. Miksi mies oli myöhässä? Anteeksi, että olen myöhässä. Nukuitko taas liian pitkään? No ei. Heräsin tänään 6:00. No miksi olit taas myöhässä? No, bussi ei tullut. Ai niinkö on? No, kertoakseni sinulle totuuden. Bussi oli hieman myöhässä, mutta tein virheen ja jäin pois väärällä bussipysäkillä. Minun täytyi kävellä koko matka tänne saakka. Miksi mies oli myöhässä? Mies ja nainen puhuvat. Miksi mies oli myöhässä? Anteeksi, että olen myöhässä. Nukuitko taas liian pitkään? No ei. Heräsin tänään 6:00. No miksi olit taas myöhässä? No, bussi ei tullut. Ai niinkö on? No, kertoakseni sinulle totuuden. Bussi oli hieman myöhässä, mutta tein virheen ja jäin pois väärällä bussipysäkillä. Minun täytyi kävellä koko matka tänne saakka. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.